Hallituksen tavoite hiilineutraaliudesta vuoteen 2035 mennessä on erinomainen ja kaikki puolueet mukaan lukien keskusta on siihen vahvasti sitoutunut. Koen, että nykyiset toimet riittävät alkuun. Tammikuussa lähdimme liikenteeseen ilmastorahastolla ja esimerkiksi teollisuuden sähköveron tiputuksella, mutta nyt budjettiriihessä ilman muuta asiaa pitää tarkastella uudemman kerran. Koen, että Toimien pitää olla sosiaalisesti ja alueellisesti oikeudenmukaisia ilman muuta niin, että kaikki pysyvät mukana.